Miten uskot, että sinun ja poikaystäväsi suhde kestää, koska aika moni muistaa niitä missejä, joiden parisuhde ei ole kestänyt sitä missipyöritystä? Joo. No, kyllä se kestää. Ei mun mielestä tästä kannata mitään elämää suurempaa ongelmaa tehdä. Että kyllä mä ymmärrän, että nuorilla ihmisillä parisuhteet saattaa hajota ja ei välttämättä ole vielä kestänyt hirveän kauan, kun missivuoteenkaan lähdetään, mutta en mä tässä mitään ongelmaa näe. Mm. Miksi se muuten on niin, että missit ja jääkiekkoilijat? No, mun pitää varmaan paljastaa tässä välissä, että ennen kuin me alettiin seurustelemaan, niin mä olin sanonut, että ei ikinä jääkiekkoilijoita, että tää niinku, ei missään nimessä. Ja että se on vielä silloin missikään? En niin. Ja nyt sitten rakastuin parhaaseen ystävääni ja hän sattui nyt pelaamaan jääkiekkoa. Ja sitten taas toisaalta Christian sanoi mulle, että hän, jos mä lähden missiuralle, niin hän lähtee menemään silloin, kun alettiin seurustelemaan. Ja nyt hän on kaikista suurin tukeni, että se nyt vaan meni näin. Ei saa sanoa koskaan, ei koskaan. Ei saa sanoa. Muuten käy vähän tälleen.